Terve! Minun nimi on Rautiaisen Mikko. Minä työskentelen Metsähallituksessa Pohjanmaan luontopalvelussa erikoissuunnittelijana ja minä tunnen metsäpeuran. Metsäpeura on tämmöinen oikein perisuomalainen laji. Tuhansia vuosia sitten ihminen tuli tämän peuran perässä aikanaan tänne Pohjolaan. Ja se on ollut erittäin tärkeää sitten. Ihmisen pyyntikulttuuri kehittyi tämän peuran ympärille sinne vuosituhansien saatossa. Ja metsäpeura elelee tämmöisillä erämaisilla alueilla, missä on vähän asutusta. Se kaipaa paljon tilaa ympärilleen, laajoja suoalueita ja karuja jäkäläkankaita. Metsäpeura kuoli välillä sukupuuttoon Suomesta tuossa 1900-luvun alussa. Ja sitten sen jälkeen, tuossa sotien jälkeen, se aloitti menestyksekkään paluun Suomeen ja hiljalleen levittäytyi sitten tuonne Kainuuseen. Ja sitten aikanaan tuli huoli tästä peurakannasta, että mitenkä tämä Kainuussa, jos on vain yksi populaatio meillä Suomessa, niin kuinka sen käy, jos vaikka tauti tulee ja yllättää. Ja syntyi ajatus, että peura voitaisiin siirtää uuteen paikkaan, niin silloin se tuotiin tänne Suomen selälle tuossa 1970-luvun lopussa. Metsäpeurakanta on viimeisen muutaman vuoden aikana Suomessa pysynyt melko lailla vakaalla tasolla. Kainuussa peuroja arvioidaan tällä hetkellä olevan noin 800 kappaletta ja Suomen selällä semmoinen 1200 yksilöä. Metsäpeuraa ei kohdistu yhtään varsinaista yksittäistä suurta tai merkittävää uhkaa, vaan se ennemminkin se kannan vaihtelu koostuu erittäin monesta tekijästä. Ja näitä ovat muun muassa liikenne, erilaiset taudit ja myöskin tietysti Venäjän puolella jonkin verran salametsästystä tapahtuu, niitä peuroja valtaa sinne Venäjän puolellekin tuolla Kainuussa. Ja sitten yksi tämmöinen merkittävä tekijä niin on suurpetokannat ja niiden vaihtelu sitten tällä peura-alueella. Että kaikki suomalaiset suurpedot käyttää metsäpeuraa ravinnokseen ja erityisesti sudella on havaittu olevan voimakasta vaikutusta metsäpeurakannan kehitykselle. Metsäpeuran palauttaminen 1970-luvun lopussa Suomen selälle oli varsinainen luonnonsuojelu- ja metsästäjäväen yhteinen ponnistus ja menestystarina. Peura on kuitenkin tämän jälkeen osoittautunut varsin hitaaksi levittäytyjäksi uusille alueille. Minun mielestä ajankohta olisi kypsä uudelle palautusistutukselle, jotta peura saataisiin jälleen valtamaan niillä alueilla, mistä se kerran hävisi.